Tervetuloa Tampereelle hyvin sateiseen ilmaan. Täällä on todella ihanaa. Ja varmasti ehkä löydämme perille. Tulee ihan mieleen vuosi 2016, kun oltiin Jyväskylässä silloin joskus. Ja sit mä olin silleen, että me ollaan ihan vitun Jyvässä. Ja nyt mulla on sellainen tunne, että me ollaan ihan vitun treellä. Oho. Ihana keli ja sataa ja silleen ja kiva mieli. Puntaroimaan menossa. Hello fuckers! Mikä meno, mikä boogie. Meikäläisille ihan hyvä boogie. Laitettiin just värit. Ja ihan just on menossa nukkumaan. Kattelin Phil Heathin Breaking Olympia, Phil Heath Story. Kattelin kohta sen puoleen väliin. Tuonut kyllä ihan törkeä hyvää kisamotivaatioa vielä entisestään. Ja. Dokumentissa ilmenee aika hyvin sekin, että millainen kusipää myös kaikki riini on osannut olla. Että Heathistä on ehkä vähän enemmän niin kuin aina luultu sitä, että se on kusipää. Mutta se Kai Greene on itse ollut kyllä sellainen vitun molonenä kanssa. Että ei sen puoleen, että kun minä sitäkin olen fanittanut, niin aika kyrpä hänkin osaa olla. Punnituksessa kun kävin, niin minun painoni oli 106,7 kiloa. Ja kunto on hyvä. Hyvä! Niin, kelatkaa siitä. Punnituksessa kun kävin, niin minun painoni oli 106,7 kiloa. Ja kunto on hyvä. Hyvä! Niin, kelatkaa siitä. Huomenna hyvillä mielin kisaamaan. Fiilis on aivan katossa. Ja ai että, huomasta kisojen jälkeen, mikä on ihan parasta, pääsee vittu syömään kunnolla ennen seuraavia kisoja. Yeah boy! Nyt mä käyn nukkuu. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Meikäläinen on tässä pienellä aamukävelyllä. Vitunmoinen nälkä. Maha sattuu ihan saatanasti tällä hetkellä. Heräsi, tai niinku yöllä, kun menin nukkumaan, niin mulla oli ihan helvetillinen nälkä. En saanut enää syödä siihen aikaan ja tuli vielä siinä samassa, tuli ihan hirveä jano. Ja. Mut joo. Kohta tästä mahdollisestikin aamupalalle. Meille laitettiin eka kerros väriä ja sitten ennen kisapaikalle menoa, niin laitetaan vielä tuossa toinen. Ja mennään varmaan vähän aikaisemmin sinne, niin pääsee Chigalenin messuun. Aamun meditoinnit oli kyllä pitkästä aikaa ihan helvetillistä tuskaa tuossa hotellin suihkutilassa, koska se suihkutila on niinku paljon siis pienempi siihen nähden, mitä tietenkin himan suihku on. Koska meillä on sitä lattialääniä siinä suihkutilassa, niin siinä mä tykkään aina suihkussa meditoida, se on mun juttu. Yleensä meditoin aina suihkussa, mä rentoudun siellä parhaiten. Ja silloin mä yleensä lasken. Eli mä lasken yleensä mielessä 500. Se on semmonen mun vakio. Eli 7 minuuttisessa hiljentymistä. Sen jälkeen mä teen sakrapuhdistuksen. Ja sit mä teen tulihengitysharjoituksen. Ja sit mä teen vielä hengitysten pidätysharjoituksen. Ja sit mä teen vielä vakuumiharjoituksen. Sitten solariumi on yleensä sellainen mesta, missä mä en laske. Se on yleensä vakio on 20 minuuttia, kun mä otan solkkuu. Niin mä yleensä siellä teen sen 10 kertaa sisään ulos hengitysharjoituksen.
että rentoutuu ja sitten sen jälkeen tai jopa 20 kertaa ja kun siinä on rentoutunut, niin sitten vaan olen silmät kiinni ja yritän olla ajattelematta yhtään mitään ja rentoutua. Mut joo, kyllä mä sanon, että tämä meditointi on kyllä ihan parasta ollut mulle. Paras lääke mielenterveyteen, paras lääke tähän diettiin, kaikkeen, että mieli pysyy kasassa. Tuolla hotellisuihkulattialla meinas saatana mennä selkä ihan jumiin, kun siellä oli vähän ahasta. Huomenta. Huomenta. Eihän tässä ole juuri mitään. Vaikka tässä on oikeasti paljon kaikkea, ei edes tule juuri mitään kaloja eteenpäästä. Edelleen vihanneksiin. Mikäs fiilis? Ai mitä leikitään? No kaikki on siinä. Ai kaikki on mun. Joo. No niin, sitten hyvä. Pleran. Yes, hyvä. No niin. Sitten sieltä. Rintasivulta jostain. Hyvä. Maustia sitten vähän, se otetaan ne molemmat. Yes. Hyvä. Ja sitten vielä se kädet yhteen siitä edestä. Jostain. Hyvä. Kohti finaalia.
20. Kuusi, Tuomo Korhonen Järvenpää. Seitsemän numero kilpailee Apu Huotinen Helsingistä. Minkälaisen järjestyksen nämä herrat laitetaan. Herra päätuomari Kirjan, olkaa hyvä. Kiitoksia. Otetaan Joonas viisi ensimmäistä tuolta vertailualueelle. Lähdetään neljäsosakäännöksillä liikkeelle, eli näkymä edestä. Oikean.
oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Tuplahoukset edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Ojentaja. Tuplahaukset takaa. Leveä selkä. Ja vatsaa reisi. Kiitoksia. Voitte palata paikoilleen. Ja sitten loput neljä. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Tuplahaukset edestä. Leveä selkä. Rinta sivulta. Ojentaja. Tuplahaukset takaa. Leveä selkä. Ja vatsaa reisi. Kiitoksia. Voitte palata paikoillenne. Ja ensimmäisen vertailuun kilpailijat numero 44, 95, 46, 96 ja 98. Tuplahauikset edestä. Leveä selkä. Rinta sivulta. Ojentaja. Tuplahaukset takaa. Leveä
leveä selkä. Ja vatsaa reisi. Kiitoksia. Voitte palata paikoillenne. Seuraavaan vertailuun kilpailijat numero 92, 94, 97 ja 91. Tuplahallukset edestä. Leveä selkä. Rinta sivulta. Ojentaja. Tuplahallukset takaa. Leveä selkä takaa. No vatsaa reisi. Kiitoksia. Voitte palata paikalleen. Seuraavaan vertailuun kilpailijat numero 42, 43, 45 ja 93. Tuplahauvikset edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Ojentaja. Leveä selkä. Ja vatsa reisi. Kiitoksia. Voitte palata paikoillenne. Pistetäänpä koko sarja tuonne takalainan viivalle. Katsotaan. Tarvitsevatko tuomarit vielä vertailua? Hyvät herrat, tässä oli alkukilpailu. Kiitoksia. Siinä siis yli 90 kilon sarja, aivan huikean näköinen ryhmä, ketkä heistä pääsevät finaaliin, se selviää hetken kuluttua, mutta ennen kuin lähdetään noihin vapaa-ohjelmiin, finaali... No niin, Tuomo. Thank you.
leveä selkä. Rinta sivulta. Ojentaja. Tukolaukset. Kereä selkä. Mä tuomaan kunnolla auki sen. Thank you.
Siellä viisi on täällä näin. Jäämme kuuli, Karlo Kaisson. Aivan parasta piirtellä, popcorni piirtellä. Mä sit tukeen aina monta kertaa. Mä otan video. Mä. Kun sä nukuit yöllä, niin mä menin vessaan syömään, kun mä vittin häiritä suun. Rakas. Mä söin siellä, sit mä tukeen tuu leipää. Tosi kiva olis löytää sut aamulla vessas kuolleen leipä kädessä. Niin. Nyt mä en tajua, miksi mä vedin ähköä koko aika. Koska mä olin täynnä, niin mulla oli pakko syödä vaan. Niin sä oot vähän semmonen. Jep. Nyt mä haluaisin syödä rauhassa. Paratsi. Mä tykkään, kun sä kuvaat, mutta mä haluaisin nyt syödä rauhassa. Ihmiset ei tarvitse kaikkea katsoa, kun mä teen. Niin sä et halua tukehtua kameran edes. Jep. Yeah boy. Ajattelin tässä niinku käynnistellä tota leffaa tuossa käyntiin, niin ajattelin teille tällaiset lyhykäiset höpinöinnit tähän tehdä. Venatkaas, ennen kuin mä jatkan puhumista, niin mun täytyy tässä vähän
vingutella tätä kameran linssiä. Se on aika tommonen samea. No niin, nyt näkee jotain. Just tossa semmonen 1,5 tuntia sit about kotiuduttiin. Minä äkkiä purkasin kaikki tavarat, kun en pystynyt olla paikallani. Ja sitten vein tuossa yhden tommosen jalopeinon paniinin naamariin, vai oliko se chili vai mikä. Ja nyt ajattelin tässä keittää kahvit ja vetää pulla. Tekis kyllä ihan hyvä levätä, mutta sitä kerkee yölläkin nukkua. Huomen jatkuu kova uurtaminen ja puuskuttaminen painojen parissa ja tulen teille jakamaan salijuttua. Uudella salilla alan treenailemaan. Tai uudella salilla onhan se sali ollut jo pystyssä, mutta minulle uusi mesta. Sain sponsordiilin tässä jälkeessä yhdelle kuntosalille ja hyvissä mielin sinne treenailee ja ajumma, kun pääsee vielä saunaankin. Tälleen näin. Joo. On aikamoinen väsy päällä. Ja eilinen kisapäivä oli siitä vielä erikoinen, että unohdin aamulla ottaa ADHD-lääkkeen. Että jotkut saavatkin mulla päkkärillä, että mä olen vähän valmis maailmassa välillä. Ei se niin vakavaa. Tällä hetkellä väsyttää aika paljon. Mutta ei kyllä hirveästi tämän mieli nukkuu, koska se Borderlands-leffa, hei haloo. Jumalauta, mikä näyttelijä kartti, ihan pakko katsoa. Ja jos ette ole ketkään kattoneet Phil Heathin uutta dokkaria, mikä se oli Breaking, is Breaking Mr. Olympia, Phil Heath story, niin kannattaa tsiikaa. Mä vuokrasin sen itse. Eli se on viihteen kautta. Ja oli niinkin huikeat kuin 4 euroa. Ja HD-nä 5 euroa. SD-nä kuva nyt ollut mitenkään yhtään se huonompi. Mä katsoin puhelimen kautta toki. Että varmaan telkkariin kannattaa HD ottaa, mutta femma ei ole paha. Oli sen verran hyvä dokkari ja sain oikeasti lavamotivaatio aivan helvetisti sitten dokumentista. Että mulle yksikin laittaa, että tuli tosi hiittivipa täijästä kyllä, kun esiinnyit lavalla. Pieni pettymys toki kolmossiasta ja oma mielipiteeni tuomaroinnista ei kyllä mennyt ihan nappiin tuomarointi. Mutta turhaa sitä jaarittelee tässä tän enempää. Se, että 8 vuoden jälkeen näinkin huikea comeback, että SM3, niin on tää ihan helvetin kova. Ja vielä 2,5 kuukaudessa tähän kondikseen, niin eat that motherfuckers, repikää siitä sanaa. Varsinkin te kaikki huutelijat ja vittu mikkihiiret. Varmasti piakkoon ottaa tässä livestriimiä. Varmaan TikTokin puolella, jos sen siellä, niin ainakin YouTuben puolella. YouTuben puolella tulen ihan varmasti ottamaan huomenna kardio, kun teen tuossa, kun menen kuntosalille, niin tuossa kävelyn matkalla, niin tulen ihan varmasti siinä kuvailemaan, aamutuimaan livestriimiä. Ja tänään kuvaillaan sitten fiiliksiä ja tunnelmia noista kisoista, niin otetaan tuossa Timon kanssa podcastia. Originalcasti kuvataan tänään ja sinne on tulossa Kemali vieraksi ja sitten Isi Oiva tai nykyään Podari Isi. Niin tulee makea podcasti. Jeboon. Kiinnostaa, tankkailinko eilen, niin tankkailin aivan vitusti. Siis mä vedin varmaan 7 korvapuustia. Pari pientä sellaista
mitä tää on. Sport. Mikä tää on? Hard sport, eikö se oli semmosia energia. Kaikki pohja ja sitten tota niin vedin semmosen vajaan sipsipussin, sitten puolikkaan jalopeino semmosen takopussin, sitten dippit siihen päälle, sitten pari hampparia, ranskalaiset, tommosen keksi cookie dough jäätölön, sitten popcornin pirtelön, sitten limu siihen, limu vähän illan lisää, sitten söin irttareita, sitten söin vähän jotain leipää, sitten vedin vielä illalla vedin lisää korvapuustia. Totani. Siinä se varmaan olikin. Sitten isotonikki tuli juotu jonkun verran vähän niin kuin Gatoradea. Ja sitten mulla oli tarkoitus vetää yksi protsku juoma, mutta mä en saanut sekoitettua sitä tasaiseksi, niin mä jätin sen sitten jääkaappiin valmistautua ja sitten tekeytyä ja sitten olen tänä aamuna vetänyt vähän järkyn puffan ja syönyt pari pullat ja vetänyt vähän karkkia ja sitten se paniini ja tälleen. Tänään tankkailen vielä. Huomenna palataan sorvi ääreen ja alkaa taas kunnon diettailut sun muut, että tästä on hyvä jatkaa. Mä en tiedä, nämä on mun siniset posepöksyt, mitkä oli tuolla mun lava esiintymisissä sun muuta, niin mutta vittu tyhmät kuulosti. Siis noissa kisoissa, niin mä en tiedä, joudunko nyt palauttaa ne. Tarvittaisin mahdollisesti uudet, ehkäpä, että ne on aika vitun paskaa materiaalia. Kiva oli maksaa posepöksyistä semmoset tyyli 70 ja sit sä saat tollaista todella paskalaatuista kannasta ja raksuja poksuja joka kerta kun laitat jalkaa kuuluu saamuista repeämisäänet. En suosittele kyseisestä paikasta tilaa, ei läkkynyt yhtään mitään. Muutenkin aivan vitun käsittämätön tollaset kangaspalast maksaa satana. No järkkyi hintoi. Mun mielestä toi kehonrakennus voisi muuttua kisapöksyjen osalta siihen niin, että jengillä voisi olla jalassa ihan perus tommoset kisahousujen tyyliset gymmarit. Vittu ajaisi ihan asiansa. Ja sä saat saatana ne housut ostettua tuolta niinku jostain urheiluosastolta perus Prismasta tai mistahansa, niin vittu ollaan 20-30. Siinä säästää aika ison penni. Mut joo. Mä lähden keittää kahvia. Mä vähän veikkaan, kun mä katson tätä leffaa, niin mä varmaan simahdan tuohon sohvalle, mutta ei siinä. Mä veikkaan, että puolisoni ehkä tykkää vähän kyttyrää, koska hän olisi halunnut mut hänen viereensä nukkumaan päikkäreitä, mutta mä sanoin, että mä en nyt haluan mitään päikkäreitä nukkua, ja jos mä nukahdan tuohon sohvalle, ja hän herää päikkäreiltä, ja katsoo, että mä nukun tuossa sohvalla, niin voi olla, että tulee pieni palautetta, että kiva, että nukuit sit yksin, etkä tullut mun viereen. No, mutta ei se niin vakavaa.